Mä oon Noomi ja mä tulin uskoon vuonna 2011, eli noin 6 vuotta sitten. Mä oon syntynyt uskovaisen perheeseen ja sä voit ajatella totta kai nyt heti, että jes, sun elämä on ollut ihan parasta. Ja niin kun sä oot saanut uskovaisen niin kun kristillisen kasvatuksen ja sulla on kaikki hyvin, että kun sulla on uskovaiset vanhemmat, niin well done. Mutta ei se niin oikeastaan mennyt, vaan meidän perheessä oli tosi paljon silloin ongelmia ja niin kuin meidän perheessä käytettiin sen, puhutaan semmoista kirkkomaskista. Eli sunnuntaina, kun mennään seurakuntaan, laitetaan maski päähän ja ollaan silleen, että kaikki on hyvin, niin kuin elämä on ihan parasta. Mutta sitten kun tullaan kotiin, otetaan naamari päästä ja kaikki on ihan surkeeta ja niin kuin elämä on ihan jostain muualta ja niin kuin ei ollenkaan kristillisiä periaatteita. Kun mä olin pyhäkoulussa aina pienenä, niin kyseltiin siellä aina, että kuka haluaa lähteä lähetystyöhön, kuka haluaa tehdä suuria asioita Jumalalle ja kuka haluaa tehdä samoja asioita kuin Jeesus. Niin se olin aina minä. Noomi nostaa kädet siellä ylös ja on silleen, mä haluan tehdä, Noomi haluaa tehdä, Noomi haluaa mennä, Noomi haluaa vallottaa koko maailman ja niin kuin silleen. Mutta kukaan ei koskaan kertonut mulle edes siellä pyhäkoulussa, miten sä voit vastauttaa Jeesuksen sun elämään. Ja sit meni siitä aikaa ja vuosia ja mä olin ihan reipas, iloinen tyttö, niin kuin kaikki muutkin pienet tytöt ovat. Tuli sitten aika, kun mä olin 9-vuotias, niin meidän perheessä tapahtui semmoinen asia, joka satutti mua tosi paljon. Ja koko se niin kuin idylli meni rikki. Ja sen jälkeen se johti siihen mun elämässä, että mä aloin vihaamaan itteeni. Ja se kesti vuosia. Ja mä masennuin ja mä en ollut enää iloinen Noomi, vaan mä olin täynnä vihaa. Se pieni Noomi, joka oli täynnä iloa, niin hävisi ja se täyttyi vihalla. Ja surulla ja ahdistuksella ja ihan mielettömällä häpeällä. Mä vihasin mun elämää, mä vihasin itteäni. Ja niin kuin mä sanoin jo, 10-vuotiaan ei tosiaankaan tarvitse tehdä sitä. Mikään niistä asioista ei ollut mun syy. Mikään ei ollut mun vika, mutta mä aloin syyttää siitä itteeni. Mä olin nähnyt sellaisia asioita, mitä todellakaan ei kenenkään 90-vuotiaan tarvitse ikinä nähdä. Ja ne satutti mua tosi paljon. Ja kun mä sitten kasvoin, niin kuitenkin Jumala ennalle asetti mun perheen. Ja hän teki työtä mun perheessä. Ja asiat, mitkä oli vienyt rikki, niin Jumala muutti ja ennalle asetti ne asiat. Mut se oli silti jättänyt tosi vakavan rikkinäisyyden mun sisään. Että mun sydän oli rikki. Ja vaikka mä olin uskovaista perheestä, niin se ei tarkoittanut sitä, että mä olin uskossa automaattisesti. Koska meidän jokaisen tulee ottaa itse vastaan Jeesus meidän Herrana ja pelastajana. Ihan itse päättää se, että sä avaat sun sydämen Jeesukselle ja sä otat hänet vastaan. Mut kukaan ei kertonut sitä mulle, vaikka mä olin uskovaista perheestä. Vaikka mä olin ollut lähetystyössä mukana mun vanhempien kanssa ja seurakunnissa ollut ja näin. Mut kukaan ei koskaan kertonut mulle, että miten sä voit ottaa Jeesus vastaan sun herranas ja pelastajanas. Kun mä olin 13-vuotias, niin mä ensimmäisen kerran menin kunnon nuorten leirille Riihimäelle. Ja mitä sit siellä tapahtui? Jumala ensimmäistä kertaa kosketti mua hänen rakkaudellaan. Ja mä koin semmosen rakkauden, joka ympäröi mut täysin. Ja mä olin koko sen ajan niin kuin halunnut vaan ja niin kuin pyytänyt, että joku rakastais mua. Ja mä koin sen rakkauden ensimmäisen kerran. Mut kukaan ei sielläkään sanonut mulle, että tää voi jatkua sun elämässä. Että sä voit ottaa Jeesuksen sun elämään ja sä voit mennä eteenpäin Jumalan kanssa. Että vaikka mä koin sen rakkauden tunteen, että Jumala rakastaa mua, niin se ei poistanut sitä taakkaa mun elämästä, vaan se silti jatku se häpeä mun elämässä. Eli kukaan ei kertonut mulle, mitä mun pitäisi tehdä ja miten mun tulisi elää myöskin kristittynä tai edes ottaa Jeesusta vastaan mun elämää. Vaan mä vaan tiesin, olin kokenut se, että Jumala rakastaa mua. Ja se johti sit mun elämässä sellaisiin asioihin, joista mä lähdin hakemaan rakkautta ihan vääristä paikoista. Ja mä sorruin päihteisiin ja niin kuin suhteeseen ihmisen kanssa. Ja mä olin tosi rikki ja mä rikoin toista ihmistä ja hän rikkoi myös mua. Ja mä vaan halusin, että joku rakastaa mua. Mä halusin vaan, että joku ottaa tämän häpeä mun elämästä pois. Mä vaan janosin, että mun elämälle olisi tarkoitus. Ja 15-vuotiaana mä olin niin lopen kyllästynyt mun elämään, niin että mä en enää halunnut elää. Joten mä 15-vuotiaana yritin ensimmäisen kerran itsemurhaa. Ja mä vaan koin mun päässä, kun joku sanoi mulle koko ajan, että tapa itsesi. Sulle ei ole tulevaisuutta, sulle ei ole mahdollisuutta sun elämässä. Ja mä sitten sorruin lääkekaappiin meillä kotona. Mut kiitos Herralle siitä, että mun isä sattui paikalle ja se saatiin estettyä se tilanne. Mut mä olin sen verran kerennyt jo lääkkeitä ottaa, että se on ihan täysin Jumalan ihme, että mun maksa ei ole vaurioitunut. Mä uskon ihan täysin, että silloin kun mä oon nukahtanut, niin mun vanhemmat on rukoillut mun puolesta. Ja niin kuin, että Noomi ei kuole ja että Noomilla on hyvä elämä tulossa ja sulla on Jumalan hyvä suunnitelma.
Ja niin he on myös tehneet. Ja kiitos Herralle siitä, että mä oon täällä ja mun vanhempien rukouksesta. Ja sit mä menin semmoselle leirille, partioleirillä käymään. Ja mä tapasin siellä mun ystävän. Me on ollut moni vuosi oltu ystäviä. Ja hän oli vaan niinku sanonut mulle, lähetellyt Facebookissa viestejä, että hei tuu nuorten iltaan ja hei tuu seurakuntaan ja muuta. Mutta mä olin vaan aina ignorannut ja silleen, että no ei se seurakunta ole mua varten, että kun ei kukaan. Et mä luulin, että mä olin saanut kaikki sieltä seurakunnasta jo niinku sanotusti niinku jo niinku irti, mut kun kukaan ei vaan osannut johattaa mua uskoa siellä. Ja niin me mentiin mun kaverin kanssa, me juteltiin siellä. Mun vanhemmat oli ostanut mulle sille kesälle 15-leiri Espanjaan, että mä olin menossa sinne. Mutta mä oon Lapista kotoisin. Ja se oli Pohjanmaalta, leiriporukka lähti. En mä tuntenut ketään Pohjanmaalta. Mä olin silleen niinku, että vähän niinku outoa mennä yksin sinne. Mutta mä juttelin sen mun kaverin kanssa, joka oli 2 vuotta sitä aikaisemmin käynyt siellä leirillä. Ja hän kertoi ja todisti siitä, mitä Jumala oli tehnyt hänen elämässään siellä. Ja mä kerroin tietenkin, mitä mulla oli. Mä olin silleen, että mä oon mun elämän kanssa niin loppu. Ja mä en tiedä, että tästä ei ole enää ylösnousua mun elämässä. Ja että mä niin häpeän itseäni, niin mä häpeän mun elämää. Ja mitä hän sitten sanoi mulle? Oli se, että Noomi, että se on parasta, mitä sulle voi tapahtua siellä leirillä. Sä saat esittää siellä kysymyksiä. Jumala tulee aivan taatusti vastaan, että laita sun odotukset korkealle. Että Jumala tulee vastaamaan sun kysymyksiin ja Jumala tulee sun elämään. Ja sit mä olin silleen, että okei, että no ehkä mä annan sille mahdollisuuden. Ja sit se rukoili mun puolesta ja me oikeesti koettiin, että oikeesti niinku pyhä henki tuli siihen, että niinku Jeesus itse tuli siihen autoon. Ja mä olin aivan silleen, niinku, että wow, onko tää mahdollista? Mä menin sinne leirille ja sen leirin toisena iltana oli semmonen ilta, missä esitettiin alttarikutsu, että haluut sä ottaa Jeesuksen sun elämään, sun elämääsi pelastajanasi ja vapahtajanasi. Sit mä olin vaan siellä, että mä oon oottanut tätä koko mun 15 vuotta mä oon niinku oottanut tätä, että joku tulee ja joku kysyy multa, että haluut sä ottaa Jeesuksen sun elämään Herranasi ja pelastajanasi. Sen jälkeen, kun mä otin, niin en mä kokenut siinä mitään sellaista niinku yliluonnollista tapahtuvan tai mitään sellaista, että niinku no nyt wuhuu, mä uskos niinku silleen. Mut mä koin semmosen rauhan, mikä tuli siinä mun sydämeen kuitenkin. Ja sit meni muutama ilta siitä. Meillä oli pyhähengen ilta, missä rukoiltiin, että me voitais vastauttaa niinku kielet, me voitais vastauttaa pyhähenki meidän elämään, olemaan meidän puolustaja. Ja sit mä olin tietenkin siellä, todellakin, että mä otan kaikki nyt kiinni, kun mä vaan voin ottaa. Ja sit mä niinku ensimmäisen kerran mä aloin rukoilemaan kielillä. Ja Jumala alkoi puhistaa mua. Mä koin, että semmonen puhistus, semmonen painepesuri lähti. Että se niinku se kaikki menneisyyden moska, kaikki se niinku häpeä, kaikki se niinku, mitä siihen aikaan mun elämä oli tullut jo 15 vuoden aikana, niin mä koin, että Jumala alkoi pesee sitä pois. Ja niinku se, niinku Raunta sanoi, että Jeesuksen veri pesee meidät valkoisemmaksi kuin lumi. Ja mä vaan koin, että niinku kaikki se moska alkoi lähtemään mun elämästä ja niinku uusi tuli tilalle ja uusi Noomi alkoi rakentumaan. Eli sille ei ole väliä, mitä sä oot ennen sun elämässä tehnyt, koska Jeesus meni ristille sun puolesta, että sä voit elää vapaasti ja sä oot vapautettu synnin laista ja sä saat anteeksi sun teot ja sulle ei ole enää häpeää sun elämässä. Jeesus kantoi kaikki ristillä, että sä voit olla vapaa ja sun elämässä ei ole enää häpeää, kun sä tulet uskoa oikeesti ja sä alat elää Jeesuksen kanssa ja sit tulee ihan, mä voin sano sulle 6 vuodenkin jälkeen, että siitä tulee ihan mieletön matka sun elämään. Sä oot puettu myös rakkauteen, sä oot iloinen ihminen. Jumala alkaa tekemään asioita sun elämässä ja sun käsien kautta voi parantua ihmisiä. Ihmiset saa kosketuksen taivaasta ja mitä vaan, kun sä lähdet etsiin, koska Jumala haluaa käyttää sua. Ja sillä ei ole enää väliä, kuka sä oot tai mistä sä oot, koska sä oot taivaan kansalainen kuitenkin, kun sä tuut Jeesuksen luo. Ja Jumala haluaa, että sulla on asiat hyvin sun elämässä. Eli sun menneisyydellä ei ole enää väliä, vaan sun tulevaisuudella on oikeasti väliä. Ja sille, että mihin Jumala saa viedä sua elämässäsi eteenpäin, niin se tulee olemaan mahtava seikkailu. Ja se menneisyys jää sinne sun taakse. Ja sinne ei enää katso. Ja Jumala ei sinne enää katso. Vaan Jumala katsoo sitä, miksi hän voi sut luoda. Ja mitä Jumala voi sulle antaa. Koska sä tulet muuttumaan Jumalan kanssa. Ja mä sanon, sä tulet muuttumaan hyväksi Jumalan kanssa. Ja enää niillä vanhoilla asioilla ei ole mitään. Sulla ei enää siteitä sun elämässä, jotka pitäis sua kiinni. Vaan Jumala oikeasti tulee viemään sua eteenpäin. Ja sä tulet olemaan voittaja, sä tulet olemaan käveleen rakkaudessa, sä tulet olemaan iloinen ihminen. Ja sä voit alkaa kantaa niin kuin ikuista hedelmää myöskin sun elämässä ja mennä eteenpäin sun elämässä.
ilman häpeää ja ilman pelkoa. Ja Jumala on sulle suunnitelma sun elämään. Ja sun ei tarvitse hävetä itseäsi, koska Jumala on sut luonut. Sut on kauniiksi tehty, sut on komeaksi tehty, sut on täydelliseksi tehty. Ja sä oot Jumalan täydellinen luomus.